sitoumus täyttää ja sitten ensin luette, mitä siellä on, mitä siellä niin kuin on kirjoitettu. Yllä mainitun palokunnan jäsenenä vakuutan täten tarvittaessa vapaaehtoisesti osallistuvani palo- ja pelastustoimintaan sekä olevani sitä varten valmiudessa ja sen mukaan kuin palokunnan toiminnan asianmukainen järjestäminen edellyttää. Laillisen esteen ilmaantuessa ilmoitan sitä välittömästi palokunnalle. No niin, ja sitten lyhyen on leimat, kielen ja sitten on virallinen paperi. Näin sai 90 vuoden ikäinen Inkeroisten vapaaehtoinen palokunta uusimmat jäsenensä. Palomiehen arki ja siihen myös joskus kuuluva juhla alkoi. Huomio, katse oikeaan. Päin! Herra pelastusperäkästä. Palokunnat järjestäytyvät palokuntajuhliin. Vahvuus. Päällystöä 31, miehistöä 161, naisia 53, nuoria 98, yhteensä 300... Maassamme on kaikkiaan noin 50 000 vapaapalokuntalaista. He toimivat yli 600 kunnan, kylän tai kaupungin osan vapaaehtoisessa palokunnassa. Vuonna 1976 voimaan tulleen uuden palolain mukaan palo- ja pelastustoimesta huolehtiminen kuuluu kunnalle. Uuden lain perusteella lähes kaikki vapaaehtoiset palokunnat muuttuivat sopimuspalokunniksi. Kunnan kanssa tehdyllä sopimuksella määriteltiin vapaaehtoiselle palokunnalle tulevat tehtävät. Palokunnan vahvuus, valmius, koulutus ja kalustovaatimukset sekä tehtävien hoidosta maksettavat palkkiot ja korvaukset. Sopimuspalokuntina toimivat vapaaehtoiset palokunnat muodostavat merkittävän osan maamme palo- ja pelastustoimesta. Yli puolessa Suomen kunnista sopimuspalokunta on ainut palokunta. 20 000 asukkaan Anjalankoskella maamme erässä nuorimmista kaupungeista palo- ja pelastustoimi on 6 sopimuspalokunnan hoteissa. Tämä on Inkeroinen 5 500 asukkaan taajama Kymijoen rannalla. Inkeroinen on tehdaspaikkakunta. Rautatie Kouvolasta etelän satamakaupunkeihin Kotkaan ja Haminaan kulkee taajaman halki. Rataosuus on eräs maamme vilkkaimmin liikennöidyistä. Millainen työmaa siitä on sitten muodostunut paikalliselle vapaapalokunnalle? No, se ei tänä päivänä enää niin paljon työllistä, kun sanotaan, että joku 2-3 vuotta takaperin, niin sehän oli, saatettiin käydä 2 kertaa viikossakin siihen. Lähinnä näiden läpikulkukuljetusta. Niin kuin ransista kuljetuksessa nyt sanotaan, niin en aina semmoista ottiin käymään siihen. Vuonna 1982 kulki öljypohjaisia tuotteita Inkeroisten aseman kautta Haminaan yli 1 000 000 tonnia. Ja Kotkan rataa pitkin näitä öljytuotteita kulki noin 150 000 tonnia. Nyt liikenne on tästä selvästi vilkastumassa. Inkeroisten vapaaehtoinen palokunta joutui käytännössä vasta siis tositilanteessa kouluttautumaan, kun vaarallisia aineita sisältäneet neuvostoliittolaiset vaunut vuotivat ratapihalle. Näyttää vähän, että tulee sade. Millaisia pulmatilanteita siinä syntyi? No valmius oli, voi sanoa, että melko olematon. Lähinnä kaluston puute oli niin kuin suuri, koska ei ole ensinnäkään sellaisia asuja, millä olisi voitu siihen
siellä työskennellä. Nythän tilanne on kyllä korjaantunut siinä mielessä, että me on saatu välineitä, jos täällä on tosi tilanne. Hei. Rautatieonnettomuus onkin pahin mahdollinen onnettomuus, mihin vapaapalokuntalaiset pelkäävät joutuvansa. Onnettomuuksien varalta kolme palomiestä on saanut hätämaadoituskoulutuksen. Sen järjesti valtion rautatiet. Ja kaupunki kustansi niin sanotut myrkkypuvut samoin kolmelle palomiehelle. Nythän niitä on tullut valtakunnalliset ohjeet justiin näiden kanssa puljates, että sinne ei niin kuin saakka mennä, jos ei ole asianmukaisesti varustettu. Palokunnan päällikön Hannu Salmelan mielestä koulutuksessa ollaan nyt nipin napin ajan tasalla. Silti lisäkoulutuksen tarve on edelleen suuri. Tehtäväkenttä kun menee aina edellä karkuun. Onko tämä palokuntalaisen työ sitten sellaista, mitä suuri yleisö sen luulee olevan? Niin, ehkä se on tänäkin päivänä vielä tästä vapaaehtoisen palokunnan toiminnassa semmoinen käsite, että myös me todellakin sitä rahaa saadaan siitä, kun mennään sinne palopaikalle. Tehdään niin kuin tienatakseen sitä, mutta kyllä ne vähäisetkin, mitä niistä joskus saadaan, niin kyllä se verottaja pitää sitten huolen niistä, ettei se kukaan pääse rikastua. Riittääkö vapaaehtoisia tulijoita palokuntaan? Kyllä, no täytyy sanoa, että aika hyvin. Ja nuoriso-osasto on yksi semmoinen, mistä tulee niin kuin jatkuvaa. Ja sieltä ne tulee ne paraat. Että harvemmin enää pystymättäisi niin kuin tulee kavereet suoraan sinne. Vettä! Palokunnan nuoriso-osastoon tullaan yli 10-vuotiaina. 16-vuotiaille annetaan varsinainen peruskoulutus ja 18-vuotiaat pääsevät jo miehistöön. Koulutus on pääasiassa käytännön koulutusta ja erilaisia kursseja. Harjoituksia on vähintään kerran viikossa. Kesäisin järjestettävät monet palokuntalaisten kilpailut harjoituttavat todenteolla. Tulijoista ei ole puutetta ainakaan taajaman vapaapalokunnassa. Muutama vuosi sitten nuoriso-osastoissa oli jopa pientä ruuhkaa. Ukkoutumisesta ei siis ole pelkoa. Mutta hän, joka on ollut palokunnan toiminnassa mukana koko ikänsä, ei osaa pysytellä poissa. Joka viikkoisia harjoituksia tulee seurattua vielä iäkkäänäkin sivusta katsojan tärkeässä roolissa. Pikkupoikana minua kiinnosti nämä palokuntahommat ja minä kävin seuraamassa harjoituksia ja tulipaloja. Sitten kun minä tulin niin paljon ikää lisää, että alkoi miehistymään, niin minä liityin palokuntaan. Ja silloin ei tarvinnut mitään erikoista muuta kuin lähti mukaan. Millaista tuo entisaikojen vapaapalokuntatyö oli? Se oli harjoituksia harvemmin kuin nykyisin. Ja sitten tulipaloihin riennettiin. Silloin oli miehet kaikki mukana, jotka vain suinkin irtautuivat omista arkisista askareista. Ja sinne juostiin ämpär käsissä ja oli sitten jo myöhäisemmässä vaiheessa nämä käsivoimaruiskut. Ennenhän ei ollut näitä moottoriruiskuja eikä muita tämmöisiä vaativia teknillisiä välineitä, jolla tulipaloja sammutettiin. Ne olivat hyvin yksinkertaisia siihen aikaan. No siihen, kun palohälytys kuultiin, taikka sanallisesti saatiin tietää jossakin olevan tulipalo. Sinne lähdettiin heti kotoa ja otettiin mukaan ämpäri. Näin päästyessä tulipalopaikalle järjestettiin kaksi ketjua. Toinen ketju antoi tyhjät ämpärit vedenottopaikalle, toinen ketju kuljetti täytyläiset ämpärit tulipesäkkeeseen, jossa oli esimerkiksi katolla. Niin siinä tikapuulla seisoi 2-3 miestä, jotka ämpärit vastaan, ja
yksi siellä katolla ja heitti tulipesäkkeeseen aina sen veden. Mahdollisesti se ei joka kerta mennyt täys ämpärillinen, mutta roiskeita kumminkin ja näin sitä yritettiin sammuttaa. Toisen kerran se onnistui, kun oli pienempi, mutta useat kerrat niin ne palo talo melkein kokonaan taikka missä tulipalo oli. Nyt osa vanhoja inkeroisten, kuten myös muiden kymenlaaksolaisten palokuntien muistoja, on taltioituna Kuusankosken palomuseossa. Sinne ovat joutaneet kasket, kaskeksi hän kutsuttiin entisaikojen palomiehen päähinettä. Ovat joutaneet myös puserot, joiden hihansuun ja kaulusten värit kertoivat, oliko kyseessä pelastus vaiko sammutusosaston miehet. Hevosvetoiset sammutuskalustot ovat jääneet virattomiksi jo ajat sitten. Kun esimerkiksi Kuusankoski sai ensimmäisen paloautonsa vuonna 1924, Anjalankoskelle sellainen saatiin vasta Viipurin paloauton tultua 1940 evakkoon. Tälle tielle auto myös sitten jäi, Liikkalan kyläpalokunnan ylpeyden aiheeksi. Nyt täyden päivätyön tehnyt auto on palomuseossa ajokuntoisena yhä. Anjalankosken Liikkalassa on vapaaehtoinen palokunta toiminut viime vuosisadan lopulta asti. Nyt palokunnan vahvuus on virallisesti 25 miestä. Toimintaan sen sijaan osallistuu käytännössä koko kylä. Niin, tämähän on sopimuspalokunta, jolle kunta tai kaupunki antaa määrätyn määrän toiminta-avustusta ja sitten kylätalkoilla, se on semmoinen vuosikymmenien perinne. Eräitä tuhansia markkoja joka vuosi kyläläiset yhteisesti kantaa. Taikka sanotaan, että avustaa tukkitalkoilla, rahatalkoilla, paperin keräyksellä ja kaikilla näillä on kerätty rahaa. Kylätalkot ovat yhä merkittävä varainhankintakeino. Välillä alituisiin talkoisiin on kyllä vähän väsyttykin. Uusi aika ja uudenlaiset vaatimukset toivat myös uuden paloaseman rakentamisvaateen. Yli 700 000 markkaa maksava uudisrakennus on haaste kyläpalokunnalle ja riski myös. Riskiä vähentää tosin se, että kaupunki on saatu takumieheksi pankkilainoille. No valmiuden osalta sanoisin, että tämä kulma on pystytty pitämään aika hyvin, että ei ole ainakaan moitteihin mistään tullut, että lähtönopeuskin on muutaman minuutin luokkaa. Millaisia tehtäviä tämmöisellä kyläpalokunnalla tänä päivänä on? Etupäässä ne on tulipaloja niin kuin tällä paikalla, koska ei ole teollisuutta tollaisia, eikä ole suuria maanteita lähelle. Eikä ole vesistöikään sitten taas. Mites tuo kalustotilanne, onko ajan tasalla? Kalustotilanne alkaa olla heikohko. Sanotaan, kaupungin uusin auto on 76 vuodelta ja meitin ykkösauto on 58 malli. Ja toinen auto on 70 malli, että ne on uusimisen tarpeessa kumpakin. Mitä sitten tämä palokuntatyö, palokunta on merkinnyt tälle kylälle? Se on ollut aikamoinen tällainen yhdistävä tekijä. Tietysti aikaisemmin on ollut muita seuroja, on urheiluseuraa, mitkä nyt on lähinnä tällä palokunnan talon ympyröissä pyörinyt. Ja myöhemmin kaiken näköinen seuratoiminta, iltamia on ollut aikaisemmin, mitkä on jäänyt nykyään pois niin kuin monelta muultakin seuralta. Lähes 150 vuoden ajan, jonka vapaaehtoiset palokunnat ovat maassamme toimineet, niiden toimintaan on liittynyt vahva
aatteellinen leima. Vapaapalokuntalaisuus on aina nähty pyytettynäksi yhteiskunnalliseksi toiminnaksi. Entä miten on aatteenlaita nyt? Täällä kylälläni palokunta-aate ei ole laantunut ainakaan vähääkään. Näkehän se jo näistä rakennushankkeista. Ja se on sellaisessa kylässä, missä on täälläkin on ollut jo kohta 100 vuotta palokunta, niin se kulkee niin monessa sukupolvessa, että se ei ihan vähällä katkia. Sellaisesta tietysti jossain, missä ei ole koskaan ollut, niin sinne sit on paha istuttaa, mutta tällaisesta kylästä se on vaikea irrottaakin. Lapin läänissähän jo tänä päivänä naiset osallistuvat sammutustyöhön, koska siellä on pitkät välimatkat ja toisenlaiset olosuhteet kuin meillä täällä etelämmässä. Mutta koska meillä täällä mennään sammutustyöhön, niin sitä on vaikea sanoa. Valmiushan meillä siihen toki on. Osa meidänkin osastomme naisista hallitsee täysin kaluston käsittelyn. Se fyysinen voima vaan puuttuu, mikä miehillä on, ja kun miehiä on vielä tänä päivänä riittänyt tähän tehtävään, niin naisten ei ole tarvinnut siihen lähteä mukaan. Else Harju on ollut mukana palokuntatyössä jo 11 vuotta. Päätehtävänä naisilla on muonitus. Naiset huolehtivat palokunnan järjestämien kurssien ja juhlien muonituksesta, mutta ei palokuntanaisten työ pelkkiin keittiöaskareisiin rajoitu. Palokuntanaisiahan koulutetaan tänä päivänä hyvin monitahoisesti. Ensin heille annetaan niin kutsuttu peruskoulutus, johon jokainen palokuntanaisiin mukaan tullut nainen lähetetään, niin kuin meillä täällä Kymenläänissä yksi tämmöinen peruskurssi järjestetään joka vuosi, johon kaikki osastoihin mukaan uudet naiset sitten kootaan tälle peruskurssille. Sitten on eri kurssitushaaroja. Palokuntanaisien toivotaan käyvän ensiapukurssit. Punaisen ristin ensiapukurssit 1 ja 2 on niin kuin toivottu, että he käyvät. Sitten on erilaisia eri tasoisia monituskursseja, radioliikennekurssi ja henkisen ja sosiaalisen ensiavun kurssi, jota Palontorjuntaliitto ylläpitää palokuntanaisia varten. Mikä on sitten se kiperin paikka, mihin palokuntatyössä voi joutua? Naiset. No siitä ei ole henkilökohtaisia kokemuksia, koska meillä ei tämän minun toimintakauteni aikana ole ollut kuin yksi suurempi metsäpalo, mihin olemme joutuneet monitustehtävissä osallistumaan. Mutta yleensä meitä voidaan hälyttää auttamaan isommissa onnettomuuksissa, jopa autokolareissa, jos siellä on useammasta henkilöstä kysymys, että on loukkaantunut, niin meidän apuamme voidaan sielläkin tarvita. Ja sitten meillä on hälytysvalmius tosiaan, jos jotain tämmöistä isompaa sattuu, niin meidät hälytetään silloin tekemään erilaisia tehtäviä. Mutta muonitus ensisijassa on meidän tehtävä. Kuinka työnantaja suhtautuu tällaiseen harrastukseen? Työnantajani on suhtautunut koko tämän minun mukanaoloni ajan hyvin myötämielisesti tähän, että toimin tällaisessa. Ja minulla on täällä työmaallani ihan ilmoitettu tuonne hälytyskeskukseen puhelinnumerot, mistä minut voidaan hälyttää. On lupa lähteä kesken kaiken, jos tarvitsisi vaatia. Mikä sitten oli aikoinaan se kipinä, joka sai teidät liittymään palokuntanaisiin? No minun kohdallani tämä varmaan oli se, että tämä on meidän koko perheen harrastus. Valmiit! Näin lähtölaukoo. Pajat ja Karilla VPK:n auton luukut avautuivat ja miehiä ryntää sieltä. Olo. Näin tuonne toiseen koppiin menee mies, jonka tehtävänä on ollut varustautua savukulkukallusvarusteen ja sieltä käsin... Palokuntien tehtävät ovat viime vuosina kokeneet melkoisia muutoksia. Muun muassa rakenteellisen ennaltaehkäisyn ja valistustyön ansiosta.
Esimerkiksi inkeroisten vapaapalokunnan tehtävistä on vain noin kolmannes tulipalon sammutusta. Palokuntaa työllistävät eniten erilaiset avustustehtävät, liikenneonnettomuudet ja öljyntorjunta sekä vesistössä että maalla. Anjalankoskella 20 000 asukkaan kaupungissa on 6 sopimuspalokuntaa. 2 näistä on tehdaspalokuntia. Kaupungin palo- ja pelastustoimen menot ovat paloviranomaisen mielestä siedettävät. Viimeisimmän tilaston mukaan vain 0,6% kaupungin kokonaismenoista. Mielestäni tämä järjestelmä kyllä toimii, esimerkiksi näissä meidän olosuhteissa ottaen huomioon juuri tämän kaupungin laajuuden. Sillä tavalla, että sopimuspalokunnat ovat sopivasti sijoiteltu ympäri kaupunkia, joten aina lähinpalokunta saadaan helposti hälytettyä. En näe mitään sellaista, ainakaan lähitulevaisuudessa, että palokuntarakennetta olisi syytä muuttaa. Heille nyt sitten sisäasiaministeriön taholta tulla ponnekkaammin vaatimaan esimerkiksi ensilähtöä vakinaiseksi. Pystyykö vapaaehtoiset palokunnat tänä päivänä sitten vastaamaan kaikkiin eteen tuleviin haasteisiin? No kyllä väittäisin, että olemme niin kuin varautuneet siltä varalta, että sellaista haastetta ei saisi tulla, johon emme pysty vastaamaan. Jo palokuntien koulutuksessa on lähdetty liikkeelle siitä, että on pyritty huomioimaan nämä mahdolliset eteen tulevat suuremmatkin tilanteet, jotka on sitten koulutuksessa otettu huomioon, ja sammutus- ja pelastussuunnitelmia on laadittu kaikkein pahemman varalta. Tuntuuko teistä koskaan, että kaupunki sälyttää liian suuren kuorman näiden vapaaehtoisten palokuntalaisten hartioille? No, en koe sitä kuormaa niin suurena, mutta kyllä sitä monta kertaa pysähtyy miettimään, että mitä olisi tehtävissä ja mitä voitaisiin tehdä, koska palo- ja pelastustoimilakihan edellyttää, että kunnan on huolehdittava alueellaan palo- ja pelastustoimen hoitamisesta. Ja nyt tällä tavalla kunta sitten on tämän asian hoitanut, että sopimuspalokunnat ovat sitoutuneet hoitamaan kukin omalta osaltaan osan kunnan sammutus- ja pelastustointa. Ja kun pohtii niitä suurempia vaaroja, mitä on olemassa ja niitä mahdollisia tilanteita, mitä voimme joutua selvittämään, niin kyllä silloin tulee monta kertaa mieleen, että kuinka tästä selvitään. Kaupungin vapaapalokunnat ovat kaikki uudisrakentaneet tai laajentaneet paloasemansa. Taloudellinen tilanne on kaikilla myös kiristynyt. Kaupungin maksamat korvaukset eivät riitä vapaaehtoisenkaan toiminnan ylläpitämiseen. Erilaista varainhankintaa on väsymättä ideoitava. Paperinkeräyksestä juhliin ja talkoisiin. Jossakin, ehkä jo lähitulevaisuudessa hämöittääkin puolivakinaiseen palokuntaan siirtyminen.